Ja mikä sen osuvampi tähän aikaan on nytten, ja tietysti jokaiseen aikaan, niin kauan kunnes Herra tulee, on psalmi 91. Ja mitähän jos luettaisiin psalmi 91 läpi tästä, ja mä pikkasen selittelen sitä tässä samalla sitten. Aloitetaan ensimmäistä jakeesta ja käydään koko psalmin läpi, ja nyt voidaan olla koulun penkillä opiskelemassa tätä. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo Herralle, sinä olet minun turvani ja linnani, minun Jumalani, johon minä luotan. Ei voi olla ketään sen enempää kuin Jumala, johon me voidaan eniten luottaa kaikessa itse asiassa. Eikä kehenkään voi luottaa niin kuin Jumalaan. Ja sillä ei ole rajoja, kuinka paljon me Jumalaa voidaan luottaa. Psalmi 91 alkaa tällään. Tässä on ensimmäinen ja toinen jae. Ja kaikki nämä tämän psalmin lupaukset, mitkä tämä psalmi antaa meille, siinä on valtava määrä lupauksia. Ne kaikki toteutuu meidän elämässä, niin kuin kaikki, mitä Jumalan sana lupaa meille. Ja se riippuu siitä, että tämä näiden kahden ensimmäisen jakeen ehdot. Sillain nämä kaikki lupaukset, jotka tässä psalmissa on, toteutuu sun kohdalla ja sun elämässä, kun sä täytät nämä ehdot, mitkä tämä psalmi asettaa. Korkeamman suojan istuminen, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä tietysti Jumalan käskyjen pitämistä ja hänen sanassaan valtamista. Jumalan käskyjen pitämistä ja luottamista Jumalaan, uskoin hänen sanaseen lupauksiinsa. Sinä olet minun turvani ja linna, ja minun Jumalani, johon minä luotan. Pitää Jumalan käskyt, se on korkeimman suojassa kaikki valtion varjossa yöpymistä, ja turvata Jumalaan, luottaa Jumalaan on se, että sä uskot Jumalan sanaa, sä uskot hänen sanansa, sä uskot hänen lupauksiinsa. Saarnaaja kirjoittaa kaikennäköisiä asioita saarnaajan kirjassa. Salomo kirjoitti saarnaajan kirjan ja se päättyy viimeisessä jakeessa, sanotaan tälläin. Loppupäätös kaikesta, mitä on kuultu, on tämä. Pelkää Jumalaa, pidä hänen käskynsä, niin tulee jokaisen ihmisen tehdä. Saarnaaja käy läpi, eli Salomo käy läpi kaiken maailman asioita siinä saarnaajan kirjassa ja puhuu elämästä ja turhuudesta ja niin poispäin, ja kuinka paljon hän on nähnyt elämänsä aikana kaikkea auringon alla. Mutta sitten kaikki kuitenkin päätyy ja kulminoituu tähän yhteen kohtaan siellä lopuksi, ja tähän jakeeseen, joka sanoi, että loppupäätös kaikesta, mitä on kuultu, on tämä. Mikä tässä on? Sen jokaisen elämä sitten, kun alkaa olla lopuilla. Jokaisen meidän elämä alkaa joskus jossain vaiheessa olla lopuillaan. Toisilla ennemmin ja toisilla myöhemmin. Mutta siis voidaan me sanoa vaikka missä vaiheessa elämää tämä, mutta saarnaaja sanotaan siinä ihan loppuvaiheessa, ja jokainen voi sanoa, että joka uskoo Jumalaa, joka on uskos, joka on uudesti synty, joka on uskoo Jumalaa, joka nukkuu Herransa pois ja menee Herran tykö, on tämä, että loppupäätös kaikesta, mitä on kuultu, on tämä, pelkää Jumalaa, pidä hänen käskynsä, niin tulee jokaisen ihmisen tehdä. Tähänhän meidän kaikkien elämä pitäisi joskus päättyä täällä maan päällä. Sitten ensimmäinen Johanneksen kirje 3:21 ja 23 sanoo tällainen. Jos sydämemme ei syytä meitä, meillä on uskollus Jumala, ja mitä aikina anomme, sen me häneltä saamme, koska pidämme hänen käskynsä ja teemme sitä, mikä on hänelle otollista. Jumalan sana lupaa, että kaikki, mitä me rukoilemme, mitä me pyydämme, mitä me anomme Jumalalta, Jumala antaa sen. Me voidaan luottaa siihen, että meidän rukoukset menee läpi ja Jumala vastaa meidän rukouksiin. Mutta siinä on ehdot, niin kuin kaikessa, että sä saat siunauksen Jumalalta. Kaikessa on ehdot. Ja se tulee taas tässä, koska pidämme hänen käskynsä ja teemme sitä, mikä on hänelle otollista. Tarkoittaako tämä Jumalan käskyjen pitämistä sitä, että sä vanhasta testamentista aina uuden testamentin loppuun asti pidät kaikki ne tuhannet käskyt, määräykset ja asiat, jotka siellä Jumalan sanassa on? Mutta nehän täyttyy itse asiassa yhdessä käskyssä, ja sehän riittää.
Ja tässä sanotaan, että ja tämä on hänen käskynsä, että meidän tulee uskoa hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen nimen ja rakastaa toinen toistamme niin kuin hän on meille käskyn antanut. Ei ole vaikea Jumalan käskyjen pitäminen, eihän. Jos sä ajattelet jotain Mooseksen lakia, niin kaikkia käskyjä, jotka se on täysin mahdotonta jokaiselle ihmiselle. Ei kukaan pystynyt pitämään niitä käskyjä. Ei kukaan voinut tulla vanhuskaaksi Mooseksen lain kautta ja niiden käskyjen pitämisen kautta. Siis Jumalan standardithan on niin äärettömän korkeat, yksikään ihminen tässä maailmassa ei ole ikinä pystynyt niitä täyttämään. Mutta me täytetään Jumalan standardit siinä, kun me uskotaan Jeesukseen Kristukseen ja rakastetaan toinen toisiamme. Jeesushan sanoi, kun häneltä tultiin kysymään, että mikä on suurin käsky laissa. Ja Jeesus sanoi, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestä, kaikesta mielestä, kaikella voimallasi. Ja toinen tämä vertainen on rakasta lähimmästäsi niin kuin itseäsi. Rakasta lähimmästäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Yksi lause ja siinä on Jumalan käskyjen pitäminen. Mutta tietysti meidän pitää elää sen mukaan, mitä Jumalan sana sanoo meille Uudessa testamentissakin. Jatketaan tätä psalmia. Niin, turvaaminen Jumalaan, uskominen hänen sanansa ja lupauksiinsa. Tiedätkö, se on kaikkein suurin turva meidän elämässä, mikä voi olla, kun me turvataan Jumalaan. Nyt mä sanon tässä, kun on kuitenkin tämä niin sanottu korona-aika ja korona-aika, COVID-19-aika menossa, niin tässä on sulle kaikkein paras lääke, tai sanotaanko ennemminkin kaikkein paras suoja. Lääketähän tarvitaan vasta silloin, jos joku sairastuu johonkin. Mutta suojaa me tarvitaan sitä ennen, ettei me sairastuta. Ja eikö se ole kivempi, että on se suoja, kuin se, että on tullut sairaaksi ja sitten tarvitsee lääkettä. Ja lääkehän siihenkin ja kaikkeen on tietysti Jumalan sana, koska me olemme parannetut Jeesuksen haavojen kautta. Mutta mieluummin pysyy terveenä, kun se tarvii tulla terveeksi. Ei mikään maski eikä rokote eikä mikään mukaan anna sellaista suojaa eikä turvaa kuin Jeesuksen nimi ja veri. Ei edes sitä etäisyyksien pitäminen eikä kotona oleminen. Vaikka sä olisit kotona, etkä menisi mihinkään, niin sekä ei anna semmoista suojaa koronavirusta vastaan kuin uskominen Jumalaan, turvaaminen Jumalaan ja Jeesuksen nimen ja veren suojelus meidän elämässä. Meillä on Meksikossa yksi lääkäriystävä. Hän kuuluu vielä riskiryhmään. No ylipainoa ja sitten, oliko astma vai mikä Jessicalla oli? Tai on itse asiassa. Ja sitten, kun hän on lääkäri Meksikossa, niin hän oli siitä asti, kun alkoi tämä korona Meksikossa. Meksikossa on kauheampaa tilanne ollut. Siellä oli 80 000 kuollutta ja mä en muista, kuinka monia satoja tuhansia sairastuneita. Siellä on valtava korkea se kuolleisuusprosentti jostain kumman syystä, jota en ole pystynyt hahmottamaan, mutta jonkunnäköistä aavistukset mulla on minkä takia. Sehän pyörii tuossa 12-13% luokkeen, se on aika korkea. Mutta sitten Jessica, koska hän on riskiryhmäläinen ja hän on lääkäri, niin hän sai töistä sillain vapaata siitä asti, kun se korona alkoi, että ei tarvinnut mennä töihin. Ja se ajattelee, että siellä hän on sitten turvassa, kun on kotona, eikä mene mihinkään. Ja on siellä, niin kuin täälläkin jotkut ihmiset linnoittautu kotiin silloin. Mä olen elänyt ihan normaalia aikaa koko tämän ajan, paitsi ainoa silloin, kun kaikki kahvilat sulkeutui ja ravintoat ei päässyt kahville silloin kevään. Tuli se parin kuukauden paussi. Ja sitten tietysti, ettei päässyt saarnaamaan. Mutta ei tässä mitään muuta poikkeavaa ollut elämässä. Mutta hän oli sillä, että hän ei mennyt töihin, koska terveyskeskukset ja lääkärin vastaanotot on pahimpia pesäkkeitä Meksikossa, koska siellä on tullut valtavasti tartuntoja sairaaloissa. Ja hän oli kotona, mutta hän sai siellä sen taudin. Sen takia, koska hänen äitinsä toi ja kantoi sen kotiin sen taudin, ja siitä tarttui sitten koko perheeseen. Selvisi kyllä aika vähälle, että toipukin aika nopeasti siinä, vaikka oli riskiryhmänä ja selvisi vähälle. Nyt hän meni itse asiassa takaisin töihin jo. Mutta mä toin vaan tämän sen takia esiin justiin, kun mä sanoin tässä, että ei edes kotona oleminen eikä etäisyyksiä pitäminen eikä mikään anna sellaista suojaa koronaa vastaan kuin Jeesuksen nimi ja veri.
Tämä jatkuu tälläin. Hän päästää sinut linnusta ja ansasta ja surmaavasta ruotoista. Sulillaan hän suojaa sinua hänen siipiensä alla. Sinä saat turvan. Hänen totuutensa on kilpi ja suojus. Ja mikä on totuus ja kuka on totuus? Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muuten kuin minun kauttani. Jeesus on totuus ja Jumalan sana on totuus. Hänen totuutensa Jumalan sana ja Jeesuksen nimi on kilpi ja suojus. Suojus ja kilpi meidän elämässä kaikkea pahaa vastaan. Ja hän päästää sinut linnustajan paulasta ja surmaavasta rutosta. Surmaava rutohan tarkoittaa justiin pandemioita. Epidemioita, kaikkea tarttuvaa epidemiaa, ja tämän aikana, nyt kun me eletään tätä aikaa, se voisi tarkoittaa esimerkiksi vaikka koronavirusta. Jeesus on totuus ja Jumalan sana on totuus, ja usko Jeesuksen ja Jumalan sana on kilpi meidän elämässä pandemiaa, kulkutauteja ja kaikkea pahaa vastaan. Hei, meidän pakko, mä voin sanoa ihan hyvällä omalla tunnolla sen, että turvataan Jumalaan tänä aikana. Käytetään järkeä maalaisista. Maalaisjärjellä pärjää hyvin, mä oon huomannut, ja mä sanon vaan kaikille, että maalaisjärjellä pärjää hyvin tämmöisen korona-ajankin. Siihen mennessä, kun se on kokonaan häipynyt. Maalaisjärki tarkoittaa sitä, että nyt ole ihan kiinni toinen toisessa kuitenkin, jos ei ole aivan välttämätön pakko. Pitää nyt tietyllä tapaa niitä etäisiä, niin kuin täälläkin on vähän laitettu tuolit hajallaan. Ja sitten tietysti kaikkein parissa numero ykkönen, mitä kaikki aina tolkuttaa, lääkärit ja kaikki tänäkin aikana aina on se, että pestä käsi aktiivisesti. Ihan normaali perus käsi, hygienia ja desinfiointiainetta. Siinä mun ei ole tarvinnut, eikä meidän ole tarvinnut yhtään muuttaa meidän tapoja, koska me ollaan aina urakalla pesty käsiä. Aina kun mennään joka paikka, ennen syöntiä, WC-käynnin jälkeen, niin ja niin poispäin. Ainoa, mikä on muuttunut ja lisääntynyt, on se, että mä en koskaan kantanut autossa aikaisemmin desinfiointiainetta. Nyt mulla on sielläkin se, että mä desinfioin myös muutaman kerran päivässä käsiäni. Mutta sillä on normaali maalaisjärjellä pärjää hyvin tämä. Mutta se on Jumala, joka on kaikkein suurin turva, suoja ja kilpi meidän elämässämme. Yksi Jumalan sanan taistelu varustuksista on muuten uskon kilpi. Eli usko Jumalan sanan ja siihen, että hän suojelee meitä. Ja siellä Efesolaiskirjan 6. luvussa, kun puhutaan Jumalan taisteluvarustuksista, niin siellä on uskon kilpi, joka sammuttaa ja pysäyttää pahan palavat nuolet. Linnustajan ansa tarkoittaa saatanan kavalia juonia meidän elämässä. Kun me vaelletaan Jumalan hengen johdatuksessa, me vältetään niiltä. Eli saatana juonia, millä saatana voisi juonia meitä vastaan ja harhauttaa meitä. Mutta kun me vaelletaan Jumalan hengen ohjauksessa ja johdatuksessa, niin vältetään niiltä. Sitten jatkuu. Sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka kulkee pimeässä, et tautia, joka tekee tuhojaan keskellä päivää. Ehkä jokainen täällä ja varmasti jokainen täällä tietää ja on kokenut se, että yö voi olla joskus hankalin aika. Siinä mielessä yöllähän, jos on jotakin asioita, jotka painaa tai vaivaa, tai jos on joku asia, että ei ole saatu hoidettua eikä järjestettyä, jossa herää työllä, se valvottaa sua, tai ennen kuin menet nukkuun, se valvottaa, ja varsinkin joskus keskellä yötä, jossa heräät, ja se alkaa paisumaan sun ajatuksissa ja sun mielessä epärealistiseksi niin, että se ei ole realistinen. Mä tarkoitan sitä, että saatanahan käyttää yötä. Tiedätkö, minkä takia saatana käyttää yötä? Ja silloin, jos sä herää työllä. Ihmisen puolustusmekanismi ja puolustuskyky, mä puhun nyt hengellisesti, ei ole niin vireä kuin päivällä, kun sä oot valveilla. Sun aistit ei ole täysin toiminnassa, kun sä heräät. Sun puolustusmekanismi ei ole niin vireä eikä voimakas kuin päivällä. Ja sen takia jotkut asiat, jotkut pienetkin asiat voi alkaa paisumaan kuin pullataikina sun ajatuksissa. Niin että sä voit tuntikaupalla valvoa, jotka saa nukuttua. Mulla ainakin käy tällä, varmaan jokaiselle ihmiselle käy tällä, on käynyt tällä. Joku asia, sitten aamulla kun sä heräät, sä ajattelet, että ei toi niin mahdoton ollutkaan. Mutta työllä on sillä lailla, että alkaa miettiä, että miten tästä selvisi tai miten tämän saisi ratkaistua. Ja se alkaa tuntua ihan mahdottomalta. Ja saatanahan käyttää henkivallat, käyttää tätä tilannetta hyväkseen sillä lailla, että saisi valvotettua. Sitten sä oot ihan väsennyt seuraavana päivänä, etkä jaksa keskittyä mihinkään enää.
Et sinä pelkää yön kauhiaat päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka kulkee pimeässä, eli pandemiat, kulkutaudit ja mitkä tahansa. Raamattu sanoo, että sinä et pelkää, kun sinä turvaat Jumalaa ja Jumalan sanan ja uskot Jeesukseen ja olet Jeesuksen veren ja Jeesuksen nimen suojeluksessa. Sun ei tarvi pelätä niitä, joka tekee tuhojaan keskellä päivää. No tähän yrittää tehdä tämä virus tuhojaan keskellä päivää ja koko aika, mutta sä turvaat Jumalaan, Jumalan sanaan. Ja Raamattu sanoo sillä, että on mahtava. Psalmi 91 on semmoinen psalmi, jota sä oot lukea vaikka päivittäin ja ihan ääneen, jos huvittaa. Kaatukoon 1000 sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, mutta sinun se ei satu. Sinä saat omin silmin katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan. Hei, on kaksi eri asiaa olla uskossa ja uskova. Siinä on vissi ero. Uskovalla ihmisellä ei ole Jeesuksen nimen eikä Jeesuksen, anteeksi, uskomattomalla ihmisellä ei ole Jeesuksen nimen eikä verensuojelusta hänen elämässään. Mutta uskovalla ihmisellä on Jeesuksen nimen ja Jeesuksen verensuojelus hänen elämässään. Kun sä oot uskossa, sä oot Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veren alle suojeltu. Uskomaton ihminen ei voi julistaa Jeesuksen Kristuksen veren suojasta hänen yllä. Mä teen muuten päivittää jatkuvasti tämä, että sä voit julistaa. Mä oon nyt julistanut tämän aikana, koska tämä nyt on ajankohtainen, niin mä haluan jankuttaa siitä, mutta koska tämä on ajankohtainen tämä koronavirus. Me alettiin enempi kutsumaan sitä keväällä COVID-19 virukseksi sen jälkeen, koska koronahan on Espanjaa. Ja se vaikuttaa vähän hölmöt ja hassut ja oudot, koska korona tarttaa kruunua. Joku kruunu esimerkiksi, joka on kuninkaan päässä, on korona. Niin COVID-19 koronavirus, miksi sitä kutsutaankin sitten. Niin. Jeesuksen nimi ja Jeesuksen veri sinut suojelee siltä, sinä saat omin silmin katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan, sillä sinä ajattelet, sinä Herra olet minun turvani, korkeimman sinä olet ottanut turvapaikaksesi. On vissi ero sillä olla uskossa tai olla uskomaton. Sä voit turvautua, sä voit luottaa Jumalaan. Rokotetta ei ole vielä tällä hetkellä ja toivon mukaan ilmeisesti kohta voi jo tulla hyvinkään, mutta sittenkin vaikka olisi rokote, ota tai et sen, mutta silti sä turvaat Jumalaan. Niin mä olin puhumassa siitä, että mä oon julistanut siitä asti ja mä julistan, me rukoutiin, kun tämä alkoi ja Jeesuksen nimessä niin kauan kuin tämä on olemassa tämä koronavirus, niin kauan me julistetaan Kristuksen, Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren suolasta meitä vastaan, että se ei tule koskettamaan eikä tarttumaan meihin eikä tule meidän lähelle. Ja vaikka jollakin, jos vaikka täällä olisi jollakin koronavirus tai missä tahansa, missä me liikutaan, niin Jeesuksessa vaikka tulisi mun iholle, se ei mene lima kalvoa, vaikka menisi niille, niin kuole Jeesukseen, sinä et me sisään, et mihinkään hengitystiehyen, eikä keuhkojen keuhkoputkiin, etkä mihinkään Jeesukseen, etkä mun elimistöön. Sä voit julistaa näitä, julistaa Jeesuksen veren suolusta sinun elämääsi. Ja sitten hei tämmöinen, pelkohan on sama kuin epäusko, ja pelkoa vaan saatana olovet, olkoon kyse mistä tahansa. Pelko on sama kuin epäusko, se käy monta kertaa Uudessa testamentissa ilmi. Job kirjoittaa Jobin kirjassa tällainen, mitä minä kauhistuin, se minua kohtasi, mitä pelkäsin, se minulle tapahtui. Katsokaa, kun siinä on semmoinen hengenen laki, että jos ihminen pelkää jotakin, se voi kohdata sinua. Mä en halua pelotella sua tällä, mutta jos sä pelkäät jotakin, se voi tapahtua ja tulla sulle. On paljon parempi olla pelkäämättä kuin se, ettei pelkää. Jos joku ihminen alkaa hirveästi ajattelemaan jotain sairautta, että se tulee suhun, se avaa ovet tavallaan sille sairaudelle, että se todella saattaa tulla suhun ja sä sairastut siihen. Mä muistan, kun yksi veli aikoinaan puhui, että hänen äitinsä pelkäsi jatkuvasti sitä, että hänelle tulee syöpä. Ja hänen loppuapuksi tuli syöpä, kun hän jatkuvasti pelkäsi sitä. Mutta ei kannata pelätä. Se on hengenne laki tavallaan. Jobin kirjassa lukee, mitä minä kauhistun, se minua kohtasi, mitä pelkäsin, se minulle tapahtui. Sitten jälleen Efesolaiskirja 6.16. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Nuoli tarkoittaa kaikkia onnettomuutta, mikä sinua voi kohdata. Pelko on sama kuin epäusko. Te muistatte, kun järvellä nousi myrsky.
Jeesus oli nukkumassa veneessä ja opetuslapset pelästyi. Valtava myrsky tuli järvelle niin, että vene alkoi peittymään jo veteen. Aallot tuli, oli korkeat isot aallot siellä ja vene alkoi täyttymään vedellä. Ja opetuslapset, vaikka ne oli ammattikalastajia, ne pelkäs, että ne hukkuu ja kuolee nyt. Ne herättivät Jeesuksen. Varmasti Jeesus tiesi ennen kuin hän astui siihen veneeseen. Hän tiesi, että sinne nousee myrsky. Jeesus meni ihan rauhassa nukkumaan. Herättivät Jeesuksen. Jeesus nuhteli tuuta ja myrskyä ja tuuli tyyntyi välittömästi ja saman tien. Ja Jeesus nuhteli heidän epäuskoaan. Ja miksi pelkäste? Ja nuhteli heidän epäuskoaan. Pelko on sama kuin epäusko. Jos me uskotaan, luotetaan Jumalaan, ei me pelätä silloin. Jumalan sana antaa meille lupauksen, että vaikka kuinka monta kaatuisi meidän sivulta. Tässä puhutaan selkeästi, niin kuin huomasitte yhteyden tässä. Tässä puhutaan uskomattomista, jumalattomista ihmistä. Kaatukoon 1000 sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, mutta sinun se ei satu. Sinä saat omin silmin katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan. Mä haluan rohkaista sua ja vahvistaa ja nostaa sinua. Ei kohtaa sinua onnettomuus eikä vitsaus lähetty sinun majaasi, sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn. Varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillään, että et loukkaasi jalkaasi kiveen. Raamattu sanoo tällainen, Markuksen evankeliumi 16. luku ja 18. jae. Nostavat käsinkärmeet, jotka minuun uskovat. Ja Jeesus sanoo, ne, jotka minuun uskovat, nämä merkit seuraavat niitä, jotka minuun uskovat. Ja minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, tuli ensimmäisenä. Ja vaikka he nostavat käsinkärmeitä, jos he juovat jotakin kuolettavaa ja se vahingoita heitä, he panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Eli Jumalan sana antaa lupauksen siitä, että Jumala varjelee meidät kaikesta pahasta. Tämä voi tarkoittaa ihan niin kuin fyysisesti. Tässä ei välttämättä puhuta nyt yhtään. Tämä ei ole nyt välttämättä hengelliseen puolella. Siinä mielessä tämä tarkoittaa henkivaltoja. Kärmellä ja skorpioneilla tarkoitetaan henkivaltoja myös Raamatussa. Mutta Jeesus nostavat käsin kärmettä ihan fyysisesti, jos sä menet tuolla. Ja sä voit mennä kokeilemaan kyykäärmeen kanssa tai kopran kanssa tai kalkkarokäärmeen kanssa. Ja jos korkeasaan löydät, niin kokeile, jos pääset sinne sen lasin sisälle. Kokeile nostaa. Niin Jumalahan sana sanoo siinä niin, että ei se vahingoita sinua. Eikö niin? Ei tietystikään, ei tällä kun Jumala sana sanoo niin, mutta mä tarkoitan sitä, että ei Jumala sana sano sitä, että mene kokeilemaan. Me kokeilemme kympeselle tuolta ja ota kärmestäkin. 1000-vuotisen valtakunnan aikana, jos tapahtuu, silloin se ei pistä eikä pure sinua, ehkä ole edes myrkyinen hyvin todennäköisesti. Mutta jos nyt meet, niin sulle voi käydä huonosti. Miten niin huonosti, jos Jumalan sana sanoo niin, että se ei vahingoita sinua? Sitä, jos sä tahalla ja tarkoituksella teet se. Tämähän tietysti tarkoittaa sitä, jos sä juot vahingossa tappavaa myrkkyä. Tai jos sä vahingossa, niin kuin Paavali Meliten saarella, kun keräs polttopuita, kyykäärme tarttui hänen käteensä ja roikkui siinä pitkä aika ennen kuin Paavali saa ravistettua sen pois. Se oli vahinko, eihän Paavali tahallaan tehnyt. Jumala varjeli, eikä hänelle tapahtunut mitään. Ja tiedäksä, se ei ollut samanlainen kyy, mikä meillä on täällä metsässä. Ne oli erittäin myrkyllisiä kyitä, johon ihminen normaalisti ja yleensä kuoli, kun semmoinen käärme puri. Ne oli paljon myrkyllisempiä, mitä meidän kyyt täällä, mikä oli siellä. Okei. Niin, mutta jos vahingossa. Jeesushan sanoi, saatana yritti myös Jeesusta saada lankeamaan sillä, kun vei Jeesuksen temppelin harjalle. Se pudotus oli muuten noin 300 metriä siitä, missä Jeesus seisoi. Ja saatana sanoi, että vetos vielä Jumalan sanaan, että hyppää alas tästä, koska Jumalan sanahan sanoo niin, psalmi 91, että ei saatana sanoi psalmi 91, mutta siteras psalmi 91 ihan sanatarkasti. Hän antaa enkeleinen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi, että et jalkaasi kiveen loukkaisi. Mutta Jeesus sanoi, Jeesus vastasi jotain. Se ei tarkoita sitä, että se tahallaan tehdään, koska mitä se on, jos me tahallaan tehdään jotain? Juodaan tappavaa myrkkyä tahallaan tai nostetaan tahallaan käsin käärmeitä. Jeesus sanoi, kirjoitettu on, älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Vahinko ja tahallinen teko on kaksi eri asiaa. Ei korkeus eikä syvyys eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme.
On eri asia olla Jumalan lapsi uskossa ja turvata Jumalaan sekä olla Jeesuksen nimen ja veren suolun alle. Raamattu sanoi, että Jeesus suojelee meidät jopa myrkyltä ja käärmeiltä. Ja hei, sit Raamattu sanoo myös tässä kohti, Markus 16, he panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Eli jos nyt joku sattuu sairastumaan, ja joku ihminen aina joskus sairastuu, jossain täälläkin on varmaan jotain, jolla on jotain sairauksia. Jos se on, että on semmoinen historiallinen kokous vissiin, missä ei olisi sitten ketään sairasta. Niin, mutta jos joku sattuisi sairastumaan, olkoon nyt mikä sairaus tahansa, virus tai mikä sairaus tahansa, Raamattu sanoo sitten, että he panevat kätensä sairaiden päälle ja ne tulevat terveiksi ja Jeesuksen haavojen kautta me olemme terveet ja parantuneet. Raamattu antaa kaikkeen lupauksen. Kaikkeen löytyy niin sanotusti lääke Raamatussa. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen yli, sinä tallaat jalkoihisi nuoren leijonan ja lohikäärmeen. Tässäkin on taas mahtava lupaus. Huomaatko, kuinka tämä on täynnä lupauksia, tämä psalmi 91. Ja Jeesus sanoi, katso, minä olen antanut teille vallan täältä käärmeitä, skorpiona, kaikkia vihollisia voimakkaan, mikään ole teitä vahingoittava. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat minun nimessäni hajavat ulos riivaajia. Tässä on vaikka kuinka paljon tekstiä ja lupauksia Jumalan sanasta. Käärmeet ja skorpionit tässä kohtaa ei tarkoita enää fyysisiä käärmeitä ja skorpioneja. Voin myös sitäkin tarkoittaa. Siellä voi olla myös kaksitahoinen merkitys, mutta tässä lähinnäkin puhutaan henkivalloista, kaikista saatanan vallasta ja voimasta. Ja Jeesus sanoi, anteeksi, sitten kun tässä sanot lohikäärmettä, ja semmoistahan meillä fyysisesti ei ole olemassakaan. Saatanahan on lohikäärme, itse saatana on lohikäärme. Ja sitten nuoren leijonan ja lohikäärmeen, leijona kyykäärmeen yli, tässä puhutaan henkivalloista. Ja Jeesus sanoi, minä olen antanut teille vallan täältä käärmeitä, skorpion ja kaikille vihollisen voimakkaan, mikä olet teidän vahingoita auktoriteetti ylitse kaiken saatanan vallan ja voiman, saatana kaikkien henkivaltojen ylitse, ja Jeesus on antanut meidän vallan hänen nimessään ajaa ulos riivaajia. Meidän pitää käyttää auktoriteetti, jos me halutaan nähdä tuloksia. Joskus on välttämätöntä ajaa ulos riivaajia, ajaa ehkä jostakin henkilöstä ulos riivaajia, tai jostakin muualta ajaa ulos riivaajia. Mutta sitten aina kun mä rukoilen sairauden puolesta, lähempänä aina tai periaatteessa aina mä kyllä nuhtelen sitä sairautta ja mä käsken sairasta parantua ja mä käsken sairautta väistyä ja lähteä Jeesuksen nimessä. Tällainhan Jeesus rukoili sairauden puolesta. Hänhän käski sairasta parantua. Hän käski sokeiden silmiä avautua. Jeesus ei ikinä rukoillut, ei apostolit, ei opetuslapset, ei missään kohtaa Raamatussaan semmoista rukousta, että Isä Jumala paranna tämä. Ei Jeesus tehnyt sillä lailla, ei apostoli Paavali, ei Pietari ja Johannes, ei kukaan opetuslapsi, eivät he rukoilleet sillä lailla. Pietari ja Johannes, kun käveli siellä kauniin portin ohi, ja siellä oli mies, joka oli ollut rampa äitinsä kohdosta saakka, niin, tai joka oli rampa siellä, niin he sanoi, Pietari katsoi häntä lujasti silmään ja sanoi, nouse pystyy jaloillesi, ja voima meni heti hänen jäsensä, alkoi hyppelemään ja tanssimaan siellä, kun Jumala paransi hänet. Ne aina käski. Jeesus käski, kun oli koukistunut nainen, joka oli 18 vuotta koukistunut. Synagogassa oli tämmöinen nainen. Jeesus käski hänen suoristaa selkänsä ja hän parani. Jeesus käski, apostolit ajoivat ulos riivaaja. Jeesus käski sokeiden silmiä avautua. Jeesus käski näön tulla. Jeesus käski korvia avautua. Jeesus käski, kun oli kuunvaihe tautinen. Jeesus käski mykkää ja kuuraa ja mykkää henkeä lähteä hänestä ja heti poika parani. Käytetään auktoriteettia, kun rukoillaan sairauden puolesta, kun on tarvis käytetään auktoriteettia. Se on paljon tehokkaampi kuin semmoinen hiljainen rukous antaa, että Jumala parana. Kyllähän Jumala voi silloinkin parantaa tietysti ja kuulee kaikki meidän rukoukset, mutta sä huomaat, se on paljon tehokkaampi semmoinen voimainen auktoriteetillinen rukous. Koska hän on kiintynyt minuun, minä pelastan hänet, minä vien hänet turvan, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksi ja minä vastaan hänelle, minä olen hänen kanssaan ahdistuksessa. Koska hän on kiintynyt minuun, minä pelastan hänet. Jos sä oot uskossa, sä olet kiintynyt Jumalaan. Sä oot kiintynyt enempi Jumalaan
kuin tässä psalmi 91 jakeessa. Minkä takia? Sen tähden, koska vanhan liiton aikaan pyhä henki ei asunut vielä Jumalaan uskovassa ihmisessä, mutta nyt uuden liiton aikaan pyhä henki asuu sinun hengessä, sinun sisälläsi. Itse Isä Jumala, itse Jeesus Kristus, itse pyhä henki, pyhä kolmiyhteinen Jumala asuu pyhän hengen kautta sinussa sisällä. Hän huutaa minua avukseen, minä vastaan hänelle, minä olen hänen kanssaan ahdistuksessa. Ja Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin 14, vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja te olette minussa ja minä teissä. Jeesus asuu pyhän henkensä kautta meissä. Sinä asut Jeesuksessa, sinä asut Isä Jumalassa pyhän hengen kautta. Se on täydellinen yhteys Jumalaan. Eikö tämä ole mahtavaa? Maailmankaikkeuden luoja, koko universumi. Universumin, galaksien, auriokuntien luoja, kaikki valtias, kaikkialla läsnä oleva Jumala asuu pyhän hengen kautta sinussa. Ja käytetään nyt tämmöistä sanaa, että pienessä ihmisessä. Eli sä olet jotain, kun sä olet Jumalan lapsi. Sinä olet enempi kuin yksikään presidentti tässä maailmassa, joka ei ole uudesti syntynyt eikä uskova. Jumalalle ei merkitse mitään, se olko vaikka minkälainen kuningas, presidentti tai minkälainen diktaattori, sillä on mitään merkitystä Jumalan edessä. Jumalan edessä on merkitystä vaan sillä, että ihminen on uudesti syntynyt. Hän on Jumalan lapsi ja semmoisessa Jumala asuu pyhänen kautta ja Jeesus Kristus. Ajattele, mikä potentiaali, mikä voima, mikä valta sinulla on sisällä, joka asuu sinussa. Ja Paavalihan kirjoittaa siellä, Raamatussa sanotaan tällainen, että Efesolaiskirjeessä, että sä voit rukoilla, sä et edes tiedä, sä et edes rukoile niin paljon, mitä Jumala voisi todella antaa. Sillä hän antaa paljon, paljon enemmän, mitä sinä pyydät ja mitä sinä rukoiletkaan häneltä. Ja vaikka et tuntisikaan, se kun Jumala asuu sinussa, Jumala asuu pyhän hengen kautta sinussa, se ei ole tunteistakin. Vaikka sä, jos joku on semmoinen, että en mä tunne sitä, että Jumala asuu. Mä uudestaan, mä oon pelastunut kuitenkin, että mä en tunne sitä. Ei se ole emotionaalista, se ei ole sun tunteista kiinni. Niille on mitään merkitystä. Usko ei ole sun tunteista kiinni. Kun mä saarnaan puhun siitä, että uskosta Jumalan sanaa, luottamista Jumalan sanaa, se ei ole siitä, että sun pitää jotenkin pumpata se usko ulos sinulta, niin että sun pitää jankuttaa, tolkuttaa ja pumpata se sun sydämen ja sisempään niin, että se menee läpi, että niin sä uskot täysin, että sulla on pienetäkään eposkon häivää enää. Ei usko ole sitä itse asiassa. Kyllä sä voit alkaa tuntea se, kun sä elät Herras, kun sä vaalat Jumalassa, kun sä luet Jumalan sanaa, rukoilet häntä. Sä tunnet enempi sen. Mutta usko on siitäkin, mitä Jumalan sana sanoo, niin luottamista hänen sanansa. Usko tulee kuulemista kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Se, että sä uskot, luotat Jumalan sanaa, se riittää, vaikka et sä tuntis mitään. Vaikka et sä tuntis Jumala asuessa sinussa. Vaikka se tuntuu siltä, että Jumala on miljoonien mailien kilometrien päässä sinusta, niin silti hän asuu sinussa. Se ei ole tunteista kiinni. Se on siitäkin, mitä Jumalan sana sanoo, mitä Jumalan sana sanoo, luottamista Jumalan sanaa. Minä vapautan hänet ja kunnioitan häntä. Eikö se ole mahtavaa? Jumala kunnioittaa sinua, jos sinä kunnioitat häntä. Raamattuhan sanoo sillä, että kuka minua kunnioittaa, sitä minä kunnioitan. Ja miten sä voit kunnioittaa Jumalaa? Sillä, että sä koko ajan kumartelet hän edessään vai? Ei se ole itse asiassa sitä fyystä, se on sun sydämen asenne Jumalaa kohtaan. Totta kai sä voit kumaraa rukouksessa, palvoa Jumalaa, heittäytyä vaikka maahan. Se on ihan hienoille. Mutta Jumalan kunnioittaminen tarkoittaa sitä, että sä pidät hänen sanansa. Vaalat hänen käskissään, määräyksissään, rakastat häntä koko sinun sydämestä, niin se on Jumalan kunnioittamista. Ja silloin Jumala kunnioittaa sinua. Ja tietysti kun rakastaa Jumalaa ja kunnioittaa häntä, totta kai sitä tekee mieli palvella häntä. Minä tyydytän hänet, eli Jumala antaa lupauksen meille, minä tyydytän hänet pitkällä iällä. Ja ihan kun tässä olisi jotenkin rivien välistä kirjoitettu vielä ihan minimillään 120 vuotta tuohon perään sulkumerkeissä. Ja suon hänen nähdä valmistamani pelastukseen. Mikä on pitkä ikä? No kyllähän se on totuus, jos ihminen 340-vuotiaana kuolee, eihän se hirveän pitkä ikä tänä päivänä ole. Jeesuksen aikaan se oli jo jotain. 60 alkoi olemaan pitkä ikä silloin. Ihmisen elinikä on kasvanut koko aika, pidentynyt siis. Koko aika pidentyi ihmisten eliät ja
eliniät ollaan, ja keski-ikä on, en mä tiedä ihan tarkkaan, miehille jää vissiin vähältä 80, onko 78 tai jotain semmoista nykypäivänä, naisilla enempi. Mutta kun Raamattu puhuu pitkästä iästä, eihän siinä ole mitään tarkkaa määrittelemää, että Jumalan sana sanoi niin, että sinun päiviesi luvun minä teen täydeksi. Eli ei se tarkoita, ihan suoraan sanoen, ei se tarkoita 6 eikä 70 vuotta. Jos mun mielestä, jos ihminen silloin lähtee, kyllä se lähtee ennen aikoja silloin. Kyllä sanon, jokaisen voi oma käsitys siitä. Tämä ei ole, että Jumalan sana on kirjoitettu, tai ainoa, mikä se on kirjoitettu, että olkoon hän elikänsä vähintään 120 vuotta. Että kyllä sä voit sitäkin odottaa. Ei se välttämättä ole se yli 900-800 vuotta, mitä silloin patriarkat eli aikoinaan, kun Jumala loi ihmisen. Siitä se on lyhentynyt. Mutta kyllä mun mielestä, jos alle 80 lähtee, niin kyllä se vähän ennen aikoja. Sanotaan, jos mun standardien mukaan, mitä mä näkisin, kyllä se 90 ja 100 pitää ainakin päästä. Mutta kyllä se voi olla 120. Mutta tämä ei ole mikään Raamatun oppi eikä teologia, mitä mä sanon. Mutta se on Raamatun oppi ja teologia, kun mä sanoin, että minä tyydytään näitä pitkän liellä. Ja kyllähän se sanoo maalaisjärkeä järkikin jo, että se ei tarkoita, että ihminen lähtee 3-4 tai 50 tai sitä alta. Ei. Luotetaan Jumalan sanaa, uskotaan Jumalan sanaa tollain, ja pidetään hänen käskyissä ja vaaletaan hänen käskyissä ja määräyksissä. Ja nyt vaikka aletaan rukoilemaan, eikö niin? Mutta ennen sitä... Me olemme täällä Tujan kanssa Hämeenlinnassa. Hämeensuojassa meillä oli kokous tänään perjantaina 16. päivän vuonna 2020. Ja rukoilimme tänään, että tiesimme, että Herra tulee parantamaan. Tuli alussa tiedon sana Heikiltä. Mikä oli se tiedon sana? Voit sä kertoa itse, mitä koskettiin sinua? Joo. Hän sanoi näin, että jonkun niska paranee, että siellä on nikamat on pilalla tai painuneita ja siellä on jotain ylimääräistä nikamia välissä. Ja minulla todellakin on hyvin pahasti niska nikamat ollut. Oli, halleluja. Ja on pahat luupiikit ja hermotupen laajentumat ja hermot on jumissa. Ja mä koin ihan todella täydellisesti, että Jumala koskettu minun niskaani siinä hetkessä. Ja uskon, että nyt täydellinen parantuu. Amen. Amen. Ja me uskomme myös, ja kun me näimme just sua alusta asti, näin, että Jumala tulee koskettamaan sua, kun mä olin vettämässä Jeesusta. Mutta kaikki kunnia ja kaikki ylistys kuuluu Jeesukselle. Herra parantaa ja vapauttaa. Ja kiitos Jeesus, että sinä pelästät ja kosketat ihmiset. Katsovat tämän video ketä tahansa, sinäkin voi parantua, kun Jeesus on siellä mukana. Ja rukoilemme, että Herra nyt parantaa jokainen henkilö, joka tulee katsomaan tämän video, koska tahansa. Jeesuksen nimessä parantaa. Amen.